Mä sanoin. Hei, huomenta Julia. Mitäs me ollaan sulle tänään tekemässä? Onko sulla joku kriisi? Jos kuvasta huomaa, niin ehkä pieni kriisi. Mitäs täällä on tapahtunut? Todella paljon kaikkea. Mä värjään siis aina itse hiukset ja oon kokeillut ihan kaikkea mahdollista. Ja nyt, kuten ehkä tästä juurikasvusta huomaa, niin hetkeen en ole värinyt ja latva on aikamoisessa kunnossa. Että toivoisin, että saataisiin tästä ehkä vähän eloisampi ja jotain niinku, että mun ei tarvis ylläpitää tätä ihan koko ajan. Että on nyt sellainen, että tuo juurikasvu on aika sellainen, hello, täällä mä oon. Että se ei olisi niin sellainen all over the place. Sä lähettelit kaksi aika erilaista kuvaa. Joo. Niin. Ota tästä nyt selvää. Me ajateltiin, että mitäs me tehtäis sun kohdalla niin. Saanko mä yllättää sut? Niin. Saatte. Elikkä me käännetään sut pois, että sä et näit tässä peilissä. Okei, joo. No niin, ihanaa, kyllä. Mä oon aina toivonut tällaista makeoveria. Tää on kyllä hauska. Joo, tehdään näin. Eli nyt me oikein kerrotaan, että me voidaan tuonne takahuoneeseen vaan nyt suunnittelemaan, mitä me tehdään. Pysytään semivaaleena ja aika luonnollisena. Joo, just se. Joo, mahtavaa. Ihanaa, että tänään tehdään. Mä oikein eilen suunniteltiin ja mä olin silleen, että tehdään tälleen. Joo, me saadaan kilpaa, niin nyt tehdään tätä. Lupa myönnetty. Oletko valmis näkemään? Mä sanoin, että se lähtee. No niin, alkutäräyksestä se. No niin. Sellainen. Siis ihan sairaan upea. Joo. Ja siis mulla ei ikinä ollut tän väristä tukkaa, vaikka mulla on ollut 100 eri väriä. Tämä on aikaisemmin, mikä se sun toinen kuva. Siis tää on just se tavalla, mitä mä halusin, mitä mä en osannut kuvailla. Joo, no sitä sitten tehtiin se kuitenkin. Ja sieltä lähti nyt vähän pituutta, mutta sit mitä me tehtiin, niin laitettiin tänne muutama Pepe Hairin teippipidennys, 3 per puoli, niin me saatiin vähän tohon massaa tohon sivuun, niin se ei ole ihan tyhjä. Kyllä. Joo, ja vähän kerrostettiin vähän tohon eteen ja tehtiin pientä tällaista niin kuin face framingia tohon eteen myös leikkauksella. Mutta sanotaan, että värit menee tosi nätisti. Ei uskoisi, että siellä on niinku tyvellä oma ja sitten sen jälkeen vedetty palkeissa eri värejä sinne. Menee tosi niinku nätisti. Siis tää näyttää siltä, että tässä olisi niinku raidat. Joo. Tää on siis ihan tosi upea. Joo, toi Color Touch Smell. Niin, ai että, mä rakastan sitä tekniikkaa tällä hetkellä. Sellainen. Siis kiitos niin paljon. Tää on siis mun unelmien tukka. Ja siis nyt tää on just sellainen, että mulla on helppo tää ylläpitää. Kyllä. Hei, kiitos kun sä uskallit tulla tänne. Kiitos kun suostuit tähän paljastukseen. Joo. Todellakin. Opetaan. Mä oon ihan speech.